Tiestikö, että oli mies, joka pilkko lapsia ja söi heitä seuraavien päivien ajan? Eläviitti. Eläviitti. Totta se on, mutta ennen kuin syvennyttään siihen ja kahteen muuhun mielenkiintoiseen aiheeseen, tämä on Eläviitti-podcast. Tiesit sä ton pikku infon? Kuulostaa hullut, mut totta se on. Mä luin just siitä, kun selasin Wikipediaa. Eläviitti. Tämä on Eläviitti podcast, jossa me kolme tavista sivistetään toisiamme mielenkiintoisimmilla artikkeleilla, mitä Wikipediasta löytyy. Minulla on juontaja kollegoina täällä totta kai Vallilan Minecraft Velho. Savun keskellä näkyvä Suomi-tuben Labradorin noutaja Konsta Saajanta. Oikein hyvää päivää. Ja totta kai täältä löytyy myös multitalentti, etutöölön kärttyisin mies Olli Litmanen. Mä nyt. Kyllä, ja täällä on myös Suomen savuisin mies, tunnetaan myös räpin Suomen mestarina Joonatan Väisenen. Kiitos. Joo, ja tämä podcastihän on kuulentavissa YouTuben lisäksi myös Spotifyssa ja Apple Podcastseissa. Sielläpä hyvinkin, ja te tiedätte podcastin kaavan, me kerrotaan kolme mielenkiintoista aihetta, ja yleensä se Ossi kertoo meille tuolta Instagramista löytyneitä aiheita, tämä meidän kirjeenvaihtaja. Mm. Mutta skandinaavia epäonnisemmalla miehellä oli käynyt pieni onnettomuus. Mitä? Tota, se oli tipahtanut Göteborgissa maailmanpyörän huipulta ilmeisesti. <laughs> Joo totta. Maan pinnalla ja tota, olin viimeisellä voimilla koittanut sieltä kaivella ja sitten polkupyörällä puhelimen päältä. Niin... Ei vittu. Fi... Ei ole tänään meille. Ei. Mutta tämähän vaan voisi käydä pelkästään Poloselle. Se on Polosen tuuri. Mutta jos te haluatte, että Polonen ensi kerralla kun hän toipuu ja saa puhelimen takaisin, niin soittelee teidän aiheesta meille, niin laittakaa Instagram direktiin viestiä jos teillä on jotakin mielenkiintoisia Wikipedia-aiheita. Niin Polonen sieltä sitten kattelee kun hän tokenee. Justiinsa näin. Mutta lähdetäänkö me meidän mielenkiintoisiin aiheisiin, koska meillä on tämmöinen iloisen näköinen Olli Litmanen täällä, joka haluaa kertoa meille. Joo, mä me täällä. Mä, oon, mä oon todella, mä oon niinku tullut valmiina tänne. No niin, anna laulaa. Elä viitti! Ja mä kerron teille, kuulkaa tämmöisestä Neuvostoliiton tiedemiehestä nimeltä Ilja Ivanovits Ivanov. Ilja. Tämä on Ilja. Ja Ilja syntyi Shigurin kaupungissa Venäjällä ja tota, no ei kaava sitä lapsuutta ihan hirveesti tässä, skipataan suoraan, suoraan asiaan. asiaa, eli tuota, to the shit, to the shit, eli, eli tota, hän valmistui tämmöistä Harkovin yliopistosta vuonna 1896 ja hänestä tuli professori sitten vuonna 1907. Ja tämä Ilja on tehnyt tärkeitä asioita, tämä on tehnyt mullistavia asioita, mutta tämä on myös sitten vähän sen dippailu sen varpaita semmoista pikkusissa kokeellisissa asioissa, josta sitten hän on saanut kuulla kunniansa. Ouch. Ja tota, tossa, no hän oli siis tullut professoriksi 1907, mutta sitten niin kuin, siitä mennään joku kymmenen vuotta eteenpäin, niin tämä Ilja Ivanov oli niin kuin kehittänyt keinosiemennystä ja ollut mukana siinä tekemässä sitä ja tavallaan sen niin kuin käytön ottaminen niin hevosten jalostamisessa. Niin siinä hän oli, niin kuin, hän oli, kova jätkä siinä. Se onko sama kuin keinohedelmöitys? Että joku miehen niin kuin munat heitetään Kyllä. naisen. Ja... Just näin. Ja tuota, hän, hänen yksi iso, isoimmista saavutuksista, tai varmasti isoin saavutus oli, että hän pystyi osoittamaan, että hänen käyttämällä tekniikalla yksi ori voi siittää jopa 500 tammaa, kun normaalisti luonnolliseen luonnollisella tavalla se on 20 30. Eli nyt tehtiin niin kuin, nyt, nyt sitten pistettiin niin kuin jengin korvat hörölle niin sanotusti. Uhuh. Ja tulokset tosiaan olivat aikaansa nähden sensaatiomaisia ja Ivanovin asemalla kävi kävi niin kuin hevoskasvattajia eri puolilta maailmaa katsomassa että miten tämä homma menee ja että että saa niin kuin hänen näitä näitä tuota, käyttöön. Mutta tuota, kun tuli kaikki tämä niin kuin hieno hieno tota, kunnianosoitukset ja muut, niin samalla sitä halusi vähän lisää. Ja... tässä oli vähän mielenkiintoinen mun mielestä tämä aikajana, että kun tossa tota, nyt, nyt mennään tavallaan hypätään vähän aikaisemaan. että samalla kun hän on tehnyt tätä, tätä hommaa, niin hän on tätä keinosiemennys niin kuin keksintöä sitten vähän lähtenyt jalostaa ehkä pikkusen väärää suuntaa. Ja tota, kiistan alasin tämän Ivanovin tutkimuksesta olikin hänen yrityksensä luoda tämmöinen ihmisapina. Ee, ilja ilja ilja, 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 ilja. <laughs> Oi voi. Ja tuota, ja mennään jopa niin aikaisen kuin, niin kuin jo vuonna 1910. Eli hän oli päässyt, niinku professoripaperit vuonna 1907, niin kolme vuotta sen jälkeen hän oli jo pitsaamassa tätä hänen ihmis äh, ihmisapinaa tuota ideaa tämmöisessä kongressissa Itävallassa, jossa hän sitten niinku kertoi, että miten tämä voi olla mahdollista. Ja tota, no eihän sitä kaikkihan sitä piti vähän hulluna sitä kaveria siinä. Ja, ja se oli vähän silleen, että fuck you, mä kerron, mä näytän teille, että miten tämä homma toimii, että, että, fuck the haters. Ja se sitten suoritti sarjan niin kuin kokeita luodakseen näitä ihmisapinoita Ranskassa. Ja Kuka siihen suostuu, että kokeile mulla? No siis, musta tuntuu, että niiltä ei ole niitä apinata kysytty ihan hirveästi, mutta kyllähän nämä Aa, niin, spermaa se saa. Niinpä, että apina synnyttää se ihmisapina. Mä että mies apina spermalla, niin kun nainen synnyttää ihmisapina. Ä, joo, en mä tiedä, onko se niinkin päin mutta voi, mä veikkaisin, että on myös niinkin päin lähetty soveltaan. No joka tapauksessa. Joo. Weird, weird ass shit. Joo, Iljalla Ilja, Ilja lähti vähän lapasesta tämä homma. Ja on niin vähän jotenkin il iljettävää toi. Aa, ah, ah, kyllä mä olisin sanonut sille, että sillä itä että oh, ilia. <laughs> <laughs> Joo, tää oli ollut siellä Ranskassa ja siellä oli sitten tota, hänellä oli kolme naarasimpanssia, jotka siihen menettiin ihmiseen mutta siitä ei onnistuttu synnyttämään raskautta. Ja tuota, vuonna 1929 hän sitten palasi Neuvostoliittoon ja hän yritti järjestää näitä kokeita, johon osallistui tämmöisiä apinan siittäjiä. <coughs> Ei jumala <coughs> Mietin, että näitä on ollut vapaaehtoisena siittämään apinaa. Niin, tässä tullaan siihen Tinder-keskusteluun. <coughs> <Mäkäläinen> on apinan siittäjä. <coughs> no, sanoisitko sen tätä, että hei, että... No, apinan siitä on tullut tehty, että muuta. Mitä sä teet? Sille, että... Mom to... Mom to these little two babies. <lipäätä> <tii> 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 mut o, siis, mut missähän maailmassa me elettäisiin? Mä en tiedä, että te te niitä, uh, niitä apina-elokuvia. Apinoiden apin, planeetta. Apinoiden planeetta just. maailmassa elettäis, jos Ilja olisi onnistunut näissä sen testeissä? niin, voisi olla kyllä, että niinku, olisi asiat vähän eri tavalla. <tii> Joo, mutta luojen kiitos, hän ei onnistunut. Hänen tota, hän tota, tosiaan tässä, kun hänellä hä lähti testaamaan näitä hommia, niin se, se epäonnistui, kun hänen viime, viimeisin apina sitten kuoli, kuoli. Kuoli, siinä ja se sitten viivästytti sitä hommaa ja siitä kerkesi ehkä about vuosi mennä, niin, niin oikeastaan kaikki, joka tämän homman takana oli, niin joutui sitten oikein kunnon niin kuin, ongelmiin sitten, että että tota, ne kaikki tiedemiehet menetti niiden aseman, Ivanov ja kaikki muut nimeltä mainitsemattomat tiedemiehet, ja hän joutui kovan kritik kritikon uhri- uhriksi ja kohteeksi, ja tota, hänet sitten pidätettiin ennen joulua, ja hänet, tu to, hänet tuomittiin viideksi vuodeksi maanpakoon, ja hän sitten sai aivohalvauksen, ja se oli siinä. Siinä oli periaatteessa Iljan tarina sitten. Mielenkiintoista. Niin, en mä tiedä. Onhan tosta aikaa, mutta ei tosta niin kauan ole aikaa. Mä en tiedä, mitä sä yrität ajaa takkaa, kun sä luot ihmisapina. Niin mikä se oli niin kuin se tavoite? Tai että et, niin jos olisi syntynyt ihmisapina, niin mitä sitten? Niin mikä se end goal oli? Niin miten sillä ihmisen ihmisiä aivot ja niin apinan? niinku tai silleen tek, niin fyysinen. Se Fyysi on kyllä ihan sairas. Se olisi ollut ihan <tos> sairas. <tos> Nä, et näe mahas sille mitään. Koska mä oon kattonut dokumentteja, että joillakin on niin ulkomailla vaikka simpanssilemmikkinä. Niin sä voit sille ihan nuoressa iässä pitää sitä, mutta niistä tulee ihan vitun hulluja. Ne olisi ihan hulluja myllyttää. Joo, mäkin oon nähnyt jotakin TikTokia, kun ne hyppelee siellä tota pitkin kämppää. Niin... Ja mäkin oon niitä gorillaa aina miettinyt, kun nää niinku... Hän saa niinku aivan älyttömiä ravintoja saa siellä. Ja hän ne syö mm. ihan hirveästi niinku lihaa edes. Mutta niistä kasvaa ihan järkyttävän kokoisia. Jep. Niin, jos se niin kuin lähtenyt lapaasesta tuo homma, että se olisi onnistunut se apinan kanssa, simpanssin kanssa, niin sittenhän se olisi kuitenkin mennyt tuohon. Ois. Niin sitten meillä olisi ollut niin kuin, moltas ihan, me Siis meillähän olisi tullut selkeän kaikkea. Meillä olisi tullut virtahepoihmisiä, norsuihmisiä, kirahiivalaisia. Mm. Niinku se huihai Ei, ei hiisi ei, ei, mä haluan nähdä uiva ihminen, joka syö planktonia. <laughs> <laughs> ei saa. No, no Joo, ehkä se on hyvä sitten, että niin kuin sille laitettiin stop. Joo, ehkä se on ihan hyvä, mutta eniten tuossa niinku mietityttää vaan kun luki tuota juttu, että, että se on alkanut kaikki tosi hienosti. Että se on, niin kuin, se on tehnyt jotakin mullistavaa, ja, mutta sitten se on lähtenyt niinku sivuraiteille se homma. Tuosikin on varmasti ollut sitä, että aika moni siellä, kun se on mennyt sinne Itävaltaan pizzaamaan sitä hommaa, niin kaikki on ollut pyöritellyt päätään ollut että tämä ei ole nyt Ilja se juttu. Kyllä. Mutta sitten tähän, tässä tieden niin tiedemaailmassa ei ehkä toimi se mamba-mentaliteetti, että fuck you, one man army, mä teen tämä homma itse. Sitten sehän me ollaan tässä opittu. Se me ollaan tässä opittu ja ehkä tuo Ilja nyt, ehkä me nyt tuo Ilja alle, et tota, hypätään vaan seuraavaan aiheeseen. No niin, mä mennä Joonatan. Enää viitti! Tota, mulla on tämmönen ihan hauska, hauska pikkunippelitieto. Mm. Tällönen, te tiedätte, mä oon sanonut aiemmin podessa joskus, että mä tykkään semmoista, mikä on maailman isoin, maailman pahin, maailman... Tämmöisiä niinku yleismaallisia isoja käsitteitä. Mm. Mulla on taas semmoinen yksi Ginesi ennätystyyppi, joka on tota, öö, semmoinen kuin Vesna Vulovic. Mm serbianlainen lentoemäntä. Pysytään kuitenkin näissä it itch-loppuissa, tämmöissä Baltian Venäjän tyylissä nimissä. Mm. Ja tota, 1950-luvulla syntynyt nainen. Ja tämä oli siis lentoemäntä. Ja lentokone, missä hän oli kyydissä sinä päivänä 1972, lenteli tuolla Itä-Saksassa ja yhtäkkiä räjähti lentokone räjähti, missä se oli duunissa. Oi, oi, Sitä pidetään syynä, että se on pommitettu tai että siellä on ollut ehkä pommi siellä kyydissä ja Jugoslavian hallitus on ehkä ollut siinä osallisena. Ja mitä ikinä, sitä ei ole ikinä voitu todistaa, mutta kone niin räjähti pirstaleiksi siellä taivaalla. Se syöksy osia tipahteli alas sinne tänne ja se Vesna Vujovic oli puristuksissa tarjoilukärryn ja seinän välissä, siellä koneen takaosassa. Ja tipahti vajaa 11 kilometriä taivaalta. Mm -hmm. Ja sanoo, että se selvisi. Ja se oli aina, joka selvisi. Se on historian, Ei, kor miten? historian korkeimmalta pudonnut ihminen ilman laskuvarjoa tai mitään, joka on selvinnyt. miten, miten se on mahdollista? Sosta pitäisi jäädä vaan pelkästään märkäläntti. Kyllähän tietysti, kun noin korkealta putoaa, niin sinne kuuluisi niin kuin elämän niin sanotusti olla siinä. Ja koska kun se räjähti ja se paine koveni niin paljon, tuli äkillinen painonmuutos, niin kaikki muut niin kuin lensi helvettiin. Niin kuin se kone, ulkoilma imas ne pois sieltä koneesta. Mm. Mutta koska se oli just puristuksessa siellä tarjoulukärryjä ja muiden välissä, niin se pysyi siinä koneen niin kuin perässä, ja se runko putosi sinne jonnekin lumen peittämille vuorille, ja siinä oli myös metsää, jonka uskotaan niin kuin pehmentäneestä ja törmästä. Niin kaikki muut kuoli, mutta se tosiaan selvisi. Ja se sillä murtu kallo, kolme nikaamaa ja molemmat jalat. Mutta kuitenkin varmasti niinku ollut semmoinen pieni niinku kyykkö kuitenkin, että vähän ottanut jaloilla vastaan. No joo, niin mä, siis totta kai lumi on hyvä, metsä on hyvä, mutta ei se selitä tota kaikkea. Kyllä, siinä ei, on kyllä, ollut on pikkusen... uke, kyllä se ukemin teki ja sitten, sitten sitte kun se oli siellä koneessa, niin just ennen niin kuin sumaahan se hyppäsi, niin se pudotus oli <laughs> <laughs> niin, joo, joo, sehän <laughs> niin, niin se pudotus sitten ei niinku tuntunut missään. Jöp. Mutta, no jossakin vähän tuntui kuitenkin. Jep. Vä, joo, siis kyllähän se vähän tuntui. Siis, tämä on taas niin naurettava tämä, miten se joutui sille lennolle. Mutta siis, se oli 22-vuotias, siis tämä Vesna. Ja sen ei pitänyt olla sillä kyseisellä, kyseisellä, lennolla ollenkaan. Mutta työvuoroa tehdessä se sekoitettiin toiseen saman nimiseen ei ole totta. No, perinteinen nyt tämmönen ihmettarina. Siis oikeasti tämmöiset kertomukset saamut niinku kuin uskomaan kohtaloon, koska jos sen ei, pitänyt olla siellä lennolla, niin sitten kohtalo sanoo, että okei, okay, no sä oot aina joka selviää, koska sun ei pitänyt olla siellä. Jep. Jep, Kyllä. Niin sä et nyt tavallaan ikinä ollutkaan. Toki Jep. sulla on halvaantu alaruumis, mutta, niin. mutta että ethän mikään mutta käveliä ollut kuitenkin. Mutta sun kaimaa sulle koko elämä Jep. Mutta joo, siis se siis sai kävelykykynsä takaisin muutamia kuukausia myöhemmin, eli se niin siis toipui. Ja se, siis tämä Vesna Vulovic palasi Sama lentoyhtiö hommi, mm -hmm. mutta mut se meni toimistohommiin tällä kertaa. Mä veikkaan, mm -hmm. että saa voi olla pieni semmoinen kakka hakata kalsareita, jos sulla sanotaan, että ei hyppäkö lentokoneen kyytiin. <laughs> ja veikkaan, että ei ole ihan hirveänä lentona enää tuo Mut Mutta joo, korkeammalta ilman laskuvarjoa hengissä selvinnyt Vesna Vulović. Aika sairasta. Mä nyt sanon, mä, no mä, nyt, sanon. Mm -hmm. mä nyt sanon, mä nyt sanon, mä nyt sanon. Mä ajattelin, että mä en sano ja pilaa Vesnan niin Thunderia. Mutta on epäilty, tutkijat, jotkut TV-ajankohtaisohjelmat on puhunut niin myöhemmin, että oletettavasti kone on joutunut vaikeuksiin aikaisemmin ja niin syöksynyt jo etukäteen ja se on ammuttu alas jonkun 800 metrin korkeudessa. Et se on ollut jo niin kuin, niin kuin tota, alempana, että se ei ole räjähtänyt 11 kilsan korkeudessa. Mutta nämä on niin tämmöisiä pieniä epäilyksiä, mitä on niin jälkeenpäin tullut. Se on kuitenkin Ginesin kirjassa, ja me uskotaan Wikipedia ja Ginesin kirjaa eniten. Mutta siis, kuvitelkaa oikeasti, kuin paljon 11 kilsaa on. Mä oon jostakin lukenut, että... Niinku... Siis mä aina, kun mä mietin kilometriä, mä muistelen teikö lapsena, kun piti kävellä K-Markettiin jostain karkkia, niin se oli tasan kilsa. Niin Jaa, mä koitan miettiä nyt sen teikö ylöspäin. Niin jep. kyllä sinä, mulla on kuitenkin se 25 minuuttia kesti lapsena kävellä, niin... 25. Mitä no, ryömit, saatana hei, Okei, ensinnäkin se oli metsä niin reitti. Ja toiseksi mä oon mitannut sen ke ö, keston talvella, kun oli liukkaat polut. <laughs> Kyllä te nämä mittaat kävelymatkan keston semmoisella kelillä, <laughs> että ei voi kävellä. <laughs> Ei siinä ole mitään järkeä. <tikymmentä> 25 minuuttia. Teetä. Ei 25 minuuttia kuulu mennä kilometrissä. No joo, onko nämä mitään on se nyt, se on maksimiasta. Jos kaveri kysyy, että kausulla kestää, niin aina vastaat 25 min max. <tikymmentä> joo, ja se voi olla, jos on hyvä keli, niin se on kymmenen. No joo, ja kyllähän te tiedätte lapsena, kun tykättiin, teikö, koulumatkoillakin koluttiin niin ne kaikki ojat ja teikö, kaikki kolot siellä. Mentiin Me tekö ojia pitkiä ja tehtiin kuperkeikkoja. Mitä nyt ikinä? No, mä en ole mihinkään eri koloihin sillä matkalla, kun mä oon mennyt kouluun Aijaa, oh mä eksyn. Ja siis kaikki mäet laskettiin, tiedäkö, repun päällä ja kaikki mahdolliset kikaat tehtiin. Kyllä se oli seikkailu mennä aina kouluun tai kauppaan. Etenkin kauppaan. Mä menin kyllä. taksilla. Mutta saanko yhden jutun? Joo, sori, nyt vähän poikki. Yes, boy. boy. Mm -hmm. yhden jutun? <laughs> ihmeessä. Mä oon kuullut ja lukenut tutkimuksen, että jos putoaa, mä en muista paljon se tarkka määrä oli, mutta 300 jotakin metriä tai 200 jotakin metriä, et siitä korkeammalta, jos putoat, niin se vauhti on aina sama. Mm. Eli sä et niinku putoa lujempaa. Aivan. Mutta, mutta on se niinku, siis kyllä se varmaan jotakin niinku vaikuttaa, että sä siellä lep lepattelet ja siellä on vitun kylmä ja kaikkea, mitä hulluutta onkaan. Niin. <lulukankki> <lulukankki> no kun mä tajusin kesken lausin, että se oli koneen sisällä se mimmi. Ja mä muistin, että se lepaatteli siellä menemään, niin meni, meni. mä koitin niinku luoda jotakin termiä, mitkä pätee myös koneeseen ja myös ulkoille. Oha, aika hullua kumpi tähän. Oha, aika hullua kyllä. Mutta <lulut> se nyt. Mut joo, Vesnalle niinku, sillä on ollut enkeleitä matkassa niinku ihan vituusti no on kyllä. Joo. On ja hyvä jousitus polvissa. Niin, ja tarjotin. Kyllä, ennen kaikkea. Mutta tarjolla on kanava, meille seuraavaa aiheesta. Eläviitti! Voin tarjota tämän viimeisen aiheen ja voin niinku antaa pienen varoituksen herkimmille kuuntelijoille ja teillekin. En to, tai te nyt ette hirveän herkkiä ole, mutta täällä on aikaa niinku rajua settiä luvassa. Eli hmm. Jos olet vaikka jos menossa nukkumaan ja haluat nukkua hyvin, niin ei välttämättä kannata kuunnella tätä ja osuutta vielä. Vaan vastasitte aamulla. Mutta anyways, kyseessä on siis Albert Fish. Oletteko kuullut? Oon. Onko mä ihan niin kuin mä olisin kuullut tämän? No Joo, tästä tuota tyypistä on useita lempinimiä, kuten Grey Man, Werewolf of Wisteria, Brooklyn Vampire, Moon Maniac ja ehkä kuuluisin lempinimi Boogieman. Mörkö. Oon, niin. No niin, Noniin, lähdetään suoraan lapsuudesta. Albert Fish. Öö, oli viisi vuotias, kun hänen isänsä kuoli. Äidillä ei ollut varaa elättää Albertia, joten Albert joutui orpokotiin. Orpokodissa oli ankara, öö, vanha-aikainen kuri ja lapsia käytettiin siellä seksuaalisesti hyväksi. Öö, Joka seurauksena Fish alkoi itse kiihottua hyväksi käytöstä ja väkivaltaisesta kurituksesta. Fish vietti orpokodissa viisi vuotta ja äiti haki hänet pois. Mutta hei, mä sanon välikommentin. Mä tiedän siis silleen, Mä oon joskus lukenut tästä, kun mä oon kiinnostunut kaikki tämmöiset niin iljettävät paskat. <hys> niin se on hauska, että miten jos me kerrotaan elämänkerrallisia tarinoita, niin ne on aina ne tavallaan kaameimmat tarinat, missä lapsuudellakin on niin merkitystä. Silleen, ja se kertoo mm. niin kuin, kasvatuksen tärkeydestä, koska aina näitä yhdistää se joku seksuaalinen, Kyllä. Niin kuin, jotakin hyväksi, käyttää tai huonoa oloa ja Tuo on karua. Joo, Maailma on karu. Joo. Kyllä, tää on menossa aika... Niin kuin... Aika kar karmivaa kohtaloa kohti. Tämä on se kuuluisa sivuraite, mikä niinku, ajoneuvo ottaa sinne kohdille. Niin, tää Tämä lähdössä sinne päin. Kyllä. Nali <coughs> no, Alberto on nyt 12-vuotias, jolloin hän siis aloitti homoseksuaalisen ja sadomasokistisen suhteen erään lähettipojan kanssa. Uh -huh. Minkä ikäne? 12. Yes. Käyd, nuori ne. kaveri. Ja tämä tota, lähetti poika sitten tutustutti fishin virtsan juomiseen ja ulosteen syömiseen. All right. mouth. Hyvissä, yes. hyvissä porukoissa pyörinyt. Tässä that's some, you know, children shit. It's children stuff. Silleen, it's mitä a na, poo -poo in the mouth. Niin, no, no silleen just niinku 12V, niin silleen, ne no, niin lasten juttuja. Tietysti, <laughs> sille, yep. Kyllä. Että. lapsena vähän tekee sitä. Että. No joo, mutta fishillä on tapahtunut kaiken näköistä siinä. Fissin päähän putosi kerran kirsikkapuusta jotakin. Ja sai päähänsä iskun, joka vaurioitti hänen aivojaan ja aiheutti pysyviä vammoja. Eli. Kirsikkapuusta tippui joku asia Joo. sen päähän. Tämä on äh, kuin Isaac Newtonilla ja Galileo Galileilla, mutta tällä oli <klippi> nyt ihan eri lopputulos. <klippi> Joo, mä en tässä ei lue mitään, että putos. Okei. Okay. No ei kun vittu, sori, mä luin ihan väärin. <klippi> Tässä luki, että fish putosi kirsikkapuusta. No, tätä ei Joo, no niin. ei ei. tämä selittääkin. Ai, ai. Joo, no, eli jo. fish putosi sieltä ja sit... niin sen päähän putosi kala puusta. <laughs> äh. Eikö se itse oli kala? Ai, niin se oli fish. <laughs> joo. All right, ei siinä mitään. No niin, kaveri putosi puusta ja sai pieniä vammoja, vaikeutti äh, muun muassa puhumista ja heti pääsärkiä. No joo, ei mitään. 20-vuotiaana sitten hypätään lapsuudesta suoraan nuoruuteen. Hän muutti omille New Yorkiin ja sehän oli sitten niin kuin kiva, kiva siellä omilla asua, kun pääsi sitten toteuttamaan mm. niitä ä, omia taipumuksia. <laughs> no joo, taas hypätään pikkusen, että 26-vuotiaana sitten Fish avioitu ja sai ä, vaimonsa kanssa kuusi lasta. Okei, okay. no, okei, okay, okei. Okay, ei okay. se mitään, elämä hymyilee New Yorkissa. Ja... Eli voisi sanoa, että se käänsi elämänsä kuitenkin ympäri käänsi ja nyt tulee uusi käänne. Ja nyt käännetään niin kuin yes. uusi käännös. Joo, sitten tuli, tuli avioero, kaveri lähti mielisairaalaan hetkeksi ja sitten alkoi tapahtua. Joo. Sitten alkoi tapahtua. Albert. Hän sitten tota, ryhtyi talomaalariksi, uh -huh, et, okay. että hän tota, pääsi sitten eh, matkustelemaan ympäri Yhdysvaltoja ja toteuttamaan näitä poikkeavia seksuaalisia tarpeitaan. Aivan. Eli, eli nyt kun hän matkusteli ympäri Yhdysvaltoja, niin hän niin kuin pääsi käväseen eri paikoissa. Kävä. ja sitten ei niin kuin tarvinnut enää palata. Eli mm. siellä niin kuin... pikkus side hustle keikkaduuni. Hän, hän löysi sieltä näitä, näitä uhreja, ja tuota, joita hän kidutti, silpoi ja murhasi. Hän käyttää muun muassa lihakirvestä, teurastusveistä ja sahaa. Mm. Mm. Fish piti enemmän pojista, mutta tytötkin kyllä kelpasivat hänelle. Etenkin kipu kiihotti Fishia suuresti. Ää... Hän myös tykkäsi hakata ittiä laudalla, jossa Itteä. oli pystyssä nauloja. Kyllä. Ai saatana. Hän muun muassa työnsi peräaukkoonsa Enä... kerran alkoholilla kastettuja villatukkoja, jotka sytytti palaamaan ja työnsi lantionsa alueelle pitkiä teräviä metallipiikkejä. Samaa hän teki myös uhreilleen. Fish, why you do this? Why you do that? Why you do all that? Lantion alueelta löytyy kaikkiaan 29 piikkiä ja neulaa, jotka Fish oli työntänyt muun muassa välilihansa. Ah, ah. ah, god damn. Albert. Ai vittu. Ei ollut mikään Einstein tämä. Ei ollut, mutta myöhem myöhemmällä iällä sitten Fish ryhtyi lukemaan raamattua. Ah, ja oh. saarnasi. <laughs> <Thank God>. Ojan kiitos. <laughs> ja saarnasi M sitten uhreilleen olevansa Jumalan lähettilä. Ei Oi, vittu, vittu, fish. <laughs> fish, why you do this? Jonka tehtävä oli kiduttaa ja kastroida nuoria ei. poikia, jotta nämä pysyisivät kaidalla polulla. Mä ja oikeasti low key luulin, että se tuli uskoa, ja niin lopein, mä. koska niitäkin on tapahtunut. Ei, mutta tästähän tää vasta alako. Elää vituussa. jaksaa. Heinäkuussa 1924 kahdeksanvuotias Francis McDonald Katosi Ei. Carton Woodsissa. Hänet oltiin nähty tällaisen harmaantuneen viiksekkään vanhemman miehen seurassa. Ja voitte arvata, että kyseessä oli Albert Fish. Voin arvata, mm. joo. Ja tuota... Tää kahdeksan sitten löydettiin metsästä kuristettuna, alastomana ja niin pahoin piestynä, ettei kukaan uskonut, että hänen seurassaan nähty hauras vanha mies. Olisi yksin siihen pystynyt. Uh -huh. Mutta saatatte arvata, mitä siinä oli tapahtunut oikeasti. Kyseessä oli tämä vanhalta ja hauralta mieheltä vaikuttava Albert Fish. Fish, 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 another one in the basket. Tolleen se laulaa No ei mitään, kolme vuotta eteenpäin Fish sieppasi pihalta tota yhden nelivuotiaan. <lain> ei, kun äh. tämä on oikeasti tämä on ihan vitun sairasta hommaa. <lain> Mä oon lukenut tästä joskus, en mä muista. Siis minkä oli, ikäinen oli tässä kohtaa? Mä oon nähnyt sitä kun kuvaa joku Fedora päässä, se on vitu vanha ukkeli. Just tuo. Hyi saakeli. vittu. on siis, meillä on tässä kuva, on niin kuin, onko toi knalli vai mikä, tää on tuonne niinku pyöreähkö silinterihattu. Ja. ja sitten todella isot ja tuuheat viikset ja isot silmät, isot korvat, aika niinku, miten, voiko sanoa karun näköinen kaveri. Kyllä. Oh. On karmivan näköinen jätkä. Se on varmaan just tämä, niin kun tietää tämän tarinan, niin se saaton kuvan niin näyttää saa, entistä mm, se saa. No joo, Mutta no niin, sieltä katossa tota, nelivuotias. tätä ruumista ei koskaan löydetty. Mutta sitten vuosia myöhemmin, jossain vaiheessa kun tämä tota fish pidätettiin, niin hän kertoi, että hän oli vienyt tämän pojan hylättyyn taloon, sitonut hänet piiskanneensa poikaa, kunnes veri valui pitkin hänen jalkojaan, leikanneensa Billin, joka oli siis se pojan nimi, Billin nenän ja korvat irti, viiltäneensä hänen suunsa auki korvasta korvaan ja kaivaneensa häneltä silmät päästä. Vii vittu, siis viat on neljä vuotias. Neljä! Eikä siinä vielä kaikki. Nonni. Kun Billi kuoli, fis joi hänen vertaan, Paloitteli ruumiin ja kuljetti palaset kotiinsa, jossa valmisti niistä ruokaa yhdessä perunoiden ei, ja vihannesten kanssa. <coughs> Eli tää on totta. <coughs> siis... Aikamoinen kaveri. No on kyllä aikamoinen kaveri. En kyllä sano tätä äijää kaveriksi, mutta. Joo. No ei mitään. Siitä vuosi eteenpäin ähm, tapahtui ehkä. Albert Fishin kuuluisin ä, tapaus. Aika pitkälti sama kohtalo 10-vuotiaalla Gracella. Fish vei Gracein autiotaloon, ä, kuristi tytön kuoliaksi, riisui hänet ja ruumiin. Fish valmisti Gracein ruumista ruokaa ja omien sanojensa mukaan kesti yhdeksän päivää ennen kuin hän sai kaiken syödyksi. Ei vittu oikeasti. Kaveri Mil preppasi. <tos> <Pienti>. <tos> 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 ennen kuin se oli kuulija. Cool niin kaveri meal preppas, mutta miten nää voit tehdä tollen pienelle jollekin toiselle ihmiselle? No, täysin viato ihminen. Mä ymmärrän siis sen pointin, sen niinku ruoanlaito, että sitä ei tarvi laittaa joka päivä uudestaan, mutta <laughs> miksi nämä voinut silleen, Käytän tota voi puolustella, alakka. niin. Hän ja invento inventoinut niin pakastaisen Niin niin onko sillä ollut ne pakasta, onko ne ollut On, on <laughs> Pakkaset on. tänä vittu. Ei saa Aivan, aivan niin sairas ihminen kuin voi olla. Ja muistakaa, että kun me heitetään vitsiä, niin me siis, me, me ei, tää on siis sairaantapaskaa, mitä ei ikinä kuulu, mutta koetetaan löytää jotakin edes pientä niin hymyaihetta. Mutta nämä täm, on, on, niin on näitä klassisia tarinoita, mitkä on kiinnostavia. Ihmisiä kiinnostaa tämmöiset, mutta niin siis tää on niinku, se on se sairaudessaan. Mm. Se, sehän on se, mikä kiinnostaa, että miten voi olla mahdollista. Että mitä on päässä liikkunut. Jep. Tätä varmaan kiinnostaa sitten kuulla, että miten tämä niinku, tarina päättyi. Niin kunhan jotenkin päättyi, niin se on <laughs> Kyllä. Ä, Fisto itse sitten lopulta ä, tunnusti kaiken. Teki, teki tämmöisen tunnustuskirjan ja lähetti poliisille. Ja... Mulla on itse tässä on siis suomennettu versio tästä kirjeestä, jos kuulla. Voitte laittaa vaikka silmät kiinni ja mm. kuvitella. Tämä siis liittyy tuohon. Ää, kuuluisimpaan ää, ja ilmeisesti viimeisimpään Grace Buddin murhaan. Tuota niin, murhaa. Mm, tuolla. Hyvä rouva Bud. Vuonna 1894 ystäväni John Davis oli S, &S Takomalla kapteenina. Laiva matkusti San Franciscota Hongkong. Kong. Mm. Rouva Bud. Siis se äitille sen kirjeen? Joo, perheelle. Jesus. Oi, joo, joo. Laiva matkusti San Franciscota Hongkongin Kiinaan. Perillä John ja kaksi muuta menivät maihin ja joivat itsensä humalaan. Heidän palatessaan laiva oli pois. Tuohon aikaan Kiinassa oli nälänhätä, minkälainen tahansa liha maksoi 1-3 dollaria paunalta. Nälänhätä oli niin suuri köyhien keskuudessa, että kaikkialle 12-vuotiaat lapset myytiin lihaksi, ettei muiden tarvitsisi kuolla nälkään. Alle 14-vuotiaat tytöt tai pojat eivät olleet turvassa kaduilla. Valette mistä tahansa lihakaupasta pystyy ostamaan paistilihoja ja palanen alastonta ihmisruumista tuotiin näytille ja asiakkaan annettiin valita haluamansa kohta, mistä halusi paistilihansa leikattavan. Tytön tai pojan selkäpuoli, joka on ihmisruumiin paras osa, voitiin myydä vasikkana korkeimman hinnan tarjolla. Joo. Tää vittua, Kuka määrittelee jotakin ihmisruumiin parhaita osia? Tää sairasta. Siis, eihän toi nyt noin ole voinut mennä. Ei se ole. Tuo Albert on jotenkin yrittänyt sen oikeuttaa sen tekoa sanomalla, että Kiinassakin aina tehdään näitä. Eikö se lukenut, että kaikki alle, mm. niin kuin Raamo tuossa, kaikki alle kaksi vuotta poikalapset on murhattava, niin samalla ei, ei siellä ole nyt ollut mitään tilannetta. Kaikki ei, alle vuotta mikä vittu mulla on mennyt ohi, että... Ei, se on joku Albertin vittu omaa tarina. Että, niin kuin. John joutui olemaan Kiinassa niin kauan, että pääsi maistamaan ihmislihaa. Palatessaan New Yorkiin hän sieppasi kaksi poikaa, yhden 7-vuotiaan ja yhden 11-vuotiaan. Hän vei pojat kotiinsa, riisui ja laittoi heidät komeroon. Hän poltti kaikki poikien vaatteet. Useita kertoja päivässä John piiskasi poikia, kidutti heitä tehdäkseen heidän lihastaan mureampaa. Hän tappoi ah. ensin 11-vuotiaan pojan, koska hänellä oli paksumpi takalisto ja tietenkin lihaisampi. Jokainen osa pojasta paistettiin ja syötiin, paitsi pää, luut ja suolet. Pojan koko takalisto paistettiin uunissa, lihoja keitettiin, paistettiin, niistä tehtiin muhennos ja pihvilihoja. Pienempi poika meni seuraavaksi, hän meni samalla tavalla. Tuohon aikaan asuin 409 E100 Streetillä. John kertoi usein, kuinka hyvä ihmisliha on, joten päätin maistaa sitä itsekin. Sunnuntaina 3. kesäkuuta 1928 soitin ovikelloanne 406 W15 Streetillä. Toin teille rahkaa ja mansikoita, me söimme lounasta. Grace istui sylissäni ja suukotti minua. Päätin syödä hänet. Mitä vittua? Ei, Ethän nää tuommoista kirjettä lähetä niiden sen vanhemmille. Ja ei, ei tuo semmoinen, siis jos on sanonut, että söin mar- kaverian tykkäsi siitä kävi jostain kaupasta. Päätin ostaa sellaisen. Se on niin kuin normaali lause. Hörppäsin vettä, päätin hörpätä lisää. Tai minulla oli jano, join vettä. Et Grace istui ylissä, niin päätin syödä hänet. Että nää voit sanoa tolleen toisesta ihmisestä. Ei se ole mikään ilmiselvä että totta kai päätit. Kyllä, jatka. Ei siinä mitään vittua. En mä tiedä. Mutta tämä kirja jatkuu näin. Teeskentelin viemäni hänet lasten juhliin. Te sanoitte, että hän voisi mennä. <laughs> Mitä? Sille, eihän tuo ollut nyt silleen, että te itse sanoitte, että tähän voisi mennä. Tai silleen. En mä, tää varmaan silleen, niin kertaa vaan tapahtumia. Te, te, niin, te ite, niin, niin se, joo, mä ajattelin silleen, että te itse sanoitte, että tähän voi mennä. <coughs> niin, en mä, en mä, niin. Okay, no niin. Toki voin olla väärässä, en mä tunne kaveria. ja mutta... eli tää siis nyt äh, kaikille selvennyksenä, tää siis, äh, tää tunnustuskirja nyt kertaa sitä niin kuin kuuluisinta mm. murhaa tavallaan niin kuin tämän Albertin näkökulmasta. Mutta oliko, oliko, se Grace sille, niin kuin, oliko se joku sukutyttö, mik, mik, miksi, se on, niin kuin, miksi se on päästetty sinne kämppään, miksi se lapsi on istunut se sylissä ja miksi se on yhtäkkiä viemässä sitä jonnekin? Niin, oliko se vaan tarjollut niille rahkaa tästä, se... on niin ja mansikoita ja se... niin sinisilmäisiä sitten, että ne on päästänyt se sisälle ja tuon näköisen jätkä ja sitten ollut silleen, että joo, se kai se ihan ok, että se istuu tuossa sylissä ja, ja no, vo se... voit, sä viedä sen leikkimään tuonne. <laughs> ei, ei, se siis... Albert on ollut sille, että it's Grace, it's party. <laughs> <eli> ens... <laughs> ei siis yksi näistä tota, Buddin perheen tyypeistä oli siis laittanut ilmoituksen, että ne etsii töitä niin kuin, työntekijä maatilalle. Ahaa. Ja johon Fish oli sitten vastannut, ja se oli saapunut sinne ovelle, ja niin, niin. oli tuonut mansikoita ja näin pois. Aivan. Et Fish oli tavallaan hakenut töihin sinne. Aivan. Se on se backstory, mutta tämä jatkuu tämä tunnustuskirja tästä. Teeskentelin vieväni hänet lasten juhliin, te sanoitte, että hän voisi mennä vein hänet Winchesterin tyhjään taloon, jonka olin valmiiksi valinnut. Kun pääsimme paikalle, käskin Gracein odottaa ulkona. Hän keräsi villikukkia. Menin yläkertaan ja riisuuduin, koska jos en olisi riisuntunut, olisin saanut verta vaatteilleni. Kun olin valmis, menin ikkunaan ja kutsuin häntä. Sitten piilouduin komeroon odottamaan häntä. Kun hän näki minut alastomana, hän alkoi itkeä ja yritti juosta portaita alas. Sieppasin hänet ja hän sanoi kertovansa äidilleen, Ensin riisuin kreisin kuinka hän potkikaan, purja raapi. Kuristin hänet kuolijaaksi, ja no. sitten leikkasin hänet pieneksi palasiksi, viedäkseni hänen lihansa kotiin paistettavaksi ja syötäväksi. Kuinka hyvää ja mureaa hänen pieni takalistonsa olikaan paistettuna uunissa. Vi... Tuo. Et nää voi laittaa perheelle tommosta kirjettä. Kuinka murea takalisto. Äh, <laughs> en tiedä, mutta tämä tunnustuskirja loppuu tämmöiseen ilmeisesti Fishin mielestä niin pehmentävään asiaan. Tai mikä se oikea sana Koittaa pehmitellä tätä tilannetta. Sillä, että en nainut häntä, vaikka olisin halutessani voinut. Hän kuoli neitsyönä. Mutta tässä on joku, kyllähän tuosta kuulee, että on viiraa. Aivan pituunpahas. Että sä yrität pehmentää. Ja sitten se, että sä sanot, että niinku, jos sä voisit lähettää kirjeen, jossa sä sanot, että on pahoillani niin tyttönä että hän on valitettavasti kuollut ja näin ja näin. Niin, että ne, ne tietää, mitä on tapahtunut. sillä että tyttö, tytär on kuollut ja näin. Mutta se, että sä kuvailet tolleen, niin se on niinku... Se vaan pahentaa sitä. Jep. Sille sitten se, se kuvaili sen tolleen, miten se kuvaili... sillä että se puhuu sen niin kuin murreasta takalistosta. Mitä vittua? Aivan karseen jätkä. Se oli karseen jätkä. No tuota... No joo, hän joutu sitten tämän tota tunnustuskirjeen johdosta sitten oikeuteen, okay. jossa, hän, <laughs> yllätys, jossa hän ei siis enää yritellyt peitellä tekemään rikoksia, vaan kuvaili osatapauksista hyvin yksityiskohtaisesti kehuskellen saavutuksilla. no, no just näin. Hän kertoi halja, rajoittaneensa kannibalismia ja sanoi, että pikkutytöt maistuvat paremmalta kuin pikkupojat. <laughs> ne oli muuttunut kuitenkin. Ne oli ennen poikin. Niin, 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 mutta ei se vielä silloin, kun hän sanoi, se ei vielä syönyt missään siinä vaiheessa. Aivan, aivan, se saattaa ollakin. Kun Fisistä kysyttiin, miksi hän oli kiduttanut itseään, hän vastasi nauttivansa kaikesta, mikä aiheuttaa kipua. Fissin asianajaja Johnny, Demp... Johnny Depp. <laughs> <oli> Elää <sen laughs> <sen laughs> että Johnny Depp oli sen asianajaja. Sano kyllä, että Johnny Depp oli sen asianajaja? Eikö John Dempsey? Ah, no niin. Että <laughs> Fis oli psykologinen ilmiö ja ettei hän ollut koskaan tavannut toista vastaavanlaista. Hmm. Mitenköhän, kun on tuommoisen ihmisen niin kuin asianajaja, että ajakkana oikeasti vittu mitään se asioita? Koska et enää halua ajaa. Ja sitten onko vaan silleen, että sulla, nyt, niin kuin, sulla on paskana loppu, että sä nyt saat mitä sulle annet. Mä en tiedä, tuo on se niin kuin asianajajan niin kuin paha juttu, kun nämä joudut ottaa, tai joudut, mutta siis monesti joutuu tässä semmoisia omia moraaleja vastaan, niin kuin kun se on sun työ. Vaikka sä tiedät, että tuo on paha tyyppi tai näin, niin sun työ on puolustaa sitä. Silleen, jos, niin. jos sut palkataan ja saatat sen työn vastaan. Aivan. mutta siis ähm, Fish ei siis niinku omasta mielestään tehnyt missään vaiheessa mitään väärää. Aivan, joo. No, mutta antaa niin asiaa jälkeen vitun paha silleen, silleen niinku mietin, että herra tuomari, onko tuo nyt niin? Niinku, <köhön> <silleen>. <köhön> halusi maistaa, tiekkö, niin, mä, mä, mä kuitenkin mä tapoin sen. Mä en, niin. mä en tehnyt pahinta mahdollista asiaa, mitä mä olisin voinut tehdä. Niin, mm. Tuomari se kuoli neitsyönä, come on! <laughs> <bitch>. <laughs> no mutta siis tämä Fish usko, että ä, jos hän olisi tehnyt jotain väärää, niin enkeli olisi tullut ja pysäyttänyt hänet. Mutta kun oh, ei tullut, ympi. niin se oli sitten tota, joo, Paul joo. Gucci. Aivan. Arvatteko, minkä tuomio hän sai? Sähkötuoli. Kyllä. Kuoleman tuomio. Fish kuoli 1936 Sing Singin vankilassa sähkötuoliin. Hyvä niin. Fishin kerrotaan tokaiseensa kylmästi ennen teloitustaan. Tämä tulee olemaan mielenkiintoinen kokemus, ainut mitä en ole vielä kokeillut. Ja se varmaan tykkäsi siitä. Mm. Sehän on sairastana se kuolemantuomio, silleen, että sekä ne pälääkähästä siinä? Siinä on vähän semmoinen. Siinä on vähän semmoinen niin tavallaan. Ja kyllähän tuo niin kuolemantuomio on ylipäätään, niin siinä on jotakin ristiriitaista kuitenkin. On vaikka niin kuin, tavallaan, niin kuin en mä tiedä, että jos jollekin pitäisi langittaa tuomio, niin kyllähän se varmaan olisi toi tyyppi. Mm. Mutta mm -hmm. sitten taas, jos me niin kuin, lähdetään sille tielle, että me tapetaan ihmisiä, niin asettaako se meidät niin kuin, niin. jollakin tasolla... Niin kuin, samalle kuin ne on sen niin, sen parempia. Niin, just näin. Samalla niin kuin vaikka jenkit murhas niin kuin, tai tappa Bin Ladenin ja sitten juhlitaan, että Jesse on kuollut se tappaja. Tai sitten. Mm, kyllä. Niin silleen noistahan voi olla sille monta mieltä, että mikä nyt on niin kuin tai ollaanko me niin kuin sen parempia me hyvikset vähän niin kuin, mutta kuolemantuottamuksessa tai kuolemantuomissa on se, että että jos miettii sitä, mitä sä ajattelet, pääseekö se pälkästä, kun niin ei tarvitse niin kuin kärsiä, mm niin on se kuolemantuomio on myös semmoinen tavallaan varma lopullinen keino. Että haluatko sä niinku rankaista vai haluatko sä suojella muuta maailmaa, niin jos sä haluat, niin kuin, suojella muuta maailmaa, että se on tärkein. Niin kyllä. Sit, että se on pelistä pois, niin se on vaan niin, se, mietin, Mä siis mietin aina noissa sitä, että kun on nuo niin kuin, uhrien perheet, että mitä, mikä se niiden niinku toi, toivomus tossa on, että haluako ne, että ne, se saa kärsiä yhtä pahasti kuin mitä he on joutunut kärsiin vai pääseekö se pälkähästä siinä, että se niin kuin, kuolee tuossa tapauksessa, jos se on niin kuin, saanut jotakin ekstra kiksejä siitä, että se sattuu, niin jos se laittaa sähkötuoli, niin onko se sama, niin tiedätkö, se on niinku paras juttu, mitä se voi niinku ikinä saada. No en mä tiedä. Se vankilassahan tapahtuu kuule kaikenlaista sille, että kyllä sielläkin puhutaan. kaikenlaista, niin näin siellä istunut itse kaksi kaksi ja ja <coughs> mä, mä, en halua sinne takaisin enää ikinä. <coughs> mä, mä en ole, ole, ole jointtiin menossa takaisin enää ikinä, mutta mä voin sanoa sen verran, että siellä tapahtuu. <coughs> ja, ja tota, tuo, kyllä mä veikkaan, että se niinku, tuo on niinku parempi silleen perheellekin. Koska siinä on aina se, että mitä jos se pakenee. Mitä jos se pääsee pois niin. ja jatkaa hommia. Kyllä, jep. Silleen niin. Mutta musta tuntuu, että me ollaan puhuttu siitä tyypistä tarpeeksi. Ehkä, no. me, ehkä me voidaan tämä chapteri sulkea nyt Kyllä. Kyllä. Niin kuin, kyllähän toi oli varmaan niin hirveän ihminen, mistä mä oon koskaan lukenut tai kuullut. Joo, tuosta on vaikeammat vettää paremmaksi. Toi on ihan tai siis pahemmaksi. Oli kolme ihmisen sarja, tai kolme ihmisen jakso. Ilja, mm. Vesna ja Albert. Kyllä. Totta. Pistäkää kommenttia, kuka oli teidän lempityyppi. <laughs> lempityyppi, kyllä se Vesnahan. Vesnaha. Kyllä, se Vesnahan sankari. Vesnahan se on, mutta tosiaan joka toinen näistä meidän jaksoista, jos vielä haluat enemmänkin kuulla, niin julkaistaan Imus Plus Prohon tuonne YouTuben puolelle meidän kanavalle, sieltä voi liittyä jäseneksi. Ja siinäpä ehkä ne tärkeimmät. Kyllä. kyllä. Kiitos kun kuuntelitte tämän jakson ja seuraavaan kertaan. working night. Hey, Shulivay.